Videoneuvotteluteknologiat tarjoavat meille erään innovatiivisen virtuaalisen oppimisympäristön. Oulun seudun ammattikorkeakoulussa on käytössä Adobe Connect-verkkoneuvottelu. Me ammatillisessa opettajakorkeakoulussa kehitämme teknologian opetuskäytön pedagogisia malleja, koska koulutusteknologiset ratkaisut mahdollistavat joustavan opiskelun pedagogisesti mielekkäällä tavalla. Koulutusteknologiatiimi haastaa teidät Adobe Connect Idols-kilpailuun. Onko tämä haaste sinulle liian helppo? Haaste on kyllä ihan riittävä ja siinä riittää ihan opiskeltavaa ihan varmasti. Tässä posterissa näette 8 osaamistason kuvausta. Alempana olevalla tasolla me kaikki jo olemmekin, koska me olemme osallistunut joko kokoukseen tai opetustilanteeseen Adobe Connectin välityksellä. Seuraava osaamistaso on se, että olemme luoneet oman Connect-ympäristön. Miten haastavaksi koet oman ympäristön rakentamisen? No itse asiassa se ei kyllä kovin monimutkainen juttu ollut, eli meillä oli hirveän hyvät ohjeet ja sen ohjeen avulla niin uskoisin, että parin minuutin työllä tämä ympäristö oli rakennettu. Ei se sen monimutkaisempi juttu ole. Kolmas on se, että olemme oppineet käyttämään Adobe Connectin vuorovaikutteisia työkaluja. Osaamistaso 4. Osaan jakaa sisältöä Adobe Connectin välityksellä. Osaamistaso 5. Osaan rakentaa erilaisia layoutteja ja käyttää niitä pedagogisesti mielekkäällä tavalla. Taso 6. Olen pitänyt oman opetustilanteen tai kokouksen Adobe Connect-ympäristössä. Ja tämä taso 6 on se, mikä periaatteessa riittää opettajalle. Millä aikataululla arvelet saavuttavasi tason 6, eli olet pitänyt virtuaaliistunnon omassa ympäristössäsi? Edellisessä versiossa minä oletan olevani tasolla 7. Ehkä 3 harjoitusta yhdessä, niin voin tuolla, ja kun ne tekniset ongelmat on saatu ratkaistua, niin pääsen tuolle tasolle 6. Jukasta edustaa tässä posterissa tuommoinen pieni vihreä hahmo. Ja tässä vaiheessa mä voin kaikki hahmot siirtää vähintään tänne alimpaan taskuun. Eli meillä on kaikilla kokemusta AC:stä. Ja nyt tässä Idols-kilpailussa on tavoitteena, että sen mukaan, kun otatte haasteen vastaan ja opitte käyttämään Adobe Connectia, niin siirrätte tätä omaa hahmoa tästä aina eteenpäin. Tässä Idols-kilpailussa kaikki voivat voittaa. Kaikilla on mahdollisuus nousta tänne ihan 8. tasolle, jossa voitte sitten opettaa AC:n käyttöä vaikka meidän opiskelijoillemme. Millä tavalla opitan mielestäsi parhaiten videoneuvotteluteknologioiden käyttöä? Minä ajattelen niin, että ensin yleiskatsaus. Katsotaan, mitä siinä on. Ja sitten ruvetaan heti kokeilemaan. Ja otetaan työkaluja ketjuttamalla käyttöön. Jokin työkalu, sitä harjoitellaan ja kun se hallitaan, otetaan seuraava työkalu käyttöön. Ensin osallistujana, sitten pikkuhiljaa siirrytään tekijän puolelle ja opettajan tehtävään.